ajelin tässä jänisjahtiin ihan uusiin maisemiin. En ole täällä ennen liikkunutkaan, mutta olikin vähän semmoista yksitoikkoista nuorta mäntykangasta, joka on ikinen paikka täynnä. Tässä kohtaa katselin, että olisi semmoista maastoa, missä voisi jäniksen todennäköisimmin löytää. On vähän koivuakkia, pikku aukkoja. Ei ole niin ihan avara. Pelkkää mäntykangasta. Päästi Sanni etsimään, niin kyllähän sillä jälki on tuossa parisaa metrin päässä. Tutkan mukaan, niin syheryä tekee tuolla. Sieltä voisi kohta ajoa alakkaa. En tajan viittiä tulia alakkaa nyt tekemäänkään, kun se varmaan saapi kohta jäniksen ylös, niin oltava heti ampumaan valmiussa. Se voipi hukata jäniksen heti tähän tielle. Se on aika jäinen tuo tienpinta, niin siinä ei varmaan paljon käpäällä hajut haise. Joo, eiköhän se kohta se jäniksen tuolta ylös saa. No nyt alkoi ajo. Tekasin tulet kuitenkin, mutta en ehtinyt kuin kahvikupillisen hörppäämään. Korki jo kävi tässä välillä ja häippäs takaisin etsimään. Tuolta 300-400 metrin päästä alkoi kiljuva ajo. Nousi tuonne vaaraan nyt, mutta jospa se sieltä tulisi tietä tänne. Ajo lähenee. Tuolla on risteys. Risteys tuolla. Tie menee poikittaa. Koira tuli nyt tuolta vaarasta tuohon risteykseen. Eipäs lähtenyt jänis tänne päin tulemaan. Varmaan lähti sieltä risteyksestä oikealle. Pitää varmaan hiippailla tonne rinteeseen risteyksen passiin. Eläpäs tule tänne. Voi ryökäle, pikkasen myöhästy. Mieti, että mihinkäs tässä kävis passiin, niin tuoltahan se tulikin. Siinä on saanut ammuttua, kun se on ollut nuolijänteellä. Voi halattu. Koira on tuolla vajaan 300 metrin päässä tuolla kivirakassa. Kyllä on ollut ihan älyttömän laaja liikkunen jänis. Parin kilometrin päähänkin painellut ja koira hukannut ja vienyt takaisin hukkapaikalle ja ajo jatkunut. Nyt tuolla 1,5 kilsan päässä ajo kävi, mutta nyt lähti tulemaan kohti. Tulispa nyt tietä pitkin tuolta. Voi ryökäle, yllätti selän takkaan. Vaihtokin kierrossuunta. Kyllä se jotakin kuuli, kun käännyi. Lumi narahti kengän alla. Haulikolla olisi saanut. Paineli tonne mettä. Ei se musta hajuja saanut, tuolta käpi tuuli tänne päin. Saattaa tulla tänne uudelleenkin. Koira on tehnyt kovat työt nyt kyllä. Alkaa koiraakin kohta väsymys painamaan.
600 metrin päässä on Sanni. Saapa nähdä löytyykö. Tältä paikalta ei juttut ajoa saanut ikinä. Kumma mikä tässä paikassa on. Ei täältä ajoa saa. Kyllä tässä viimeiskin jälkiä oli. No nyt alako ajo. Arvelinkin, että kohta vois alkaa, kun rupes tommosia. Vähän niinku paluuperillä tossa on. Jahas, tuonne meni. Joo, se vois tuolta tulla. Tuolta tulla tietä pitkin vaikka. Makkarat sain syötyä. Kerrankin kerkesin paistaa oikein. Huolella makkarat. On se kyllä nyt melko kaukana tuolla 1,5 kilsan päässä. Itse olen tuolla tuo sininen piste. Meni sähkölinjasta ylite. Se pitää varmaan kävellä. Me on tuonne tuo sähkölinjan kohille passi nyt ensi alkuun. Täällä jos oottelin, niin se ei ehkä tänne asti välttämättä tule. Tuohon passi ja kattelee siinä sitten, että jääpikö se tähän pyörimään? Joo. En kerennyt pitkästi kävellä tietä, kun piti pysähtyä. Ajo rupesi lähenemään jo tielle. Kohta on varmaan ajo tiellä tuolla mutkan takana. Varmasti yrittää jänistietä pitkin eksyttää, mutta tuleeko tänne päin vai lähteekö tuonne toiseen suuntaan? Sitäpä ei vielä tiedä. Ei mennytkään vielä ihan tielle. Ylitti sen sähkölinjan melko läheltä tietä, mutta ei tullut ajo vielä tielle. 700 metriä matkaa sinne sähkölinjalle. Pitää se sinne kipitellä tässä pikkuhiljaa ja seurailla koko ajan, jos jänis juoksee vastaan. Pikkuisen meinas aurinko häikästä, ei meinannut nähdä tuota punapistettä ensinkään. Just vähän erottu. Kylläpä hankalaa. Hankalaa linjaa. Aurinko paistaa suoraan tuolta. Oottelin, että se tulisi tuolta jänistumusta motourraa pitkin. Mutta huomasinkin onneksi tuolla, kun vilahteli metässä, että sehän kiertääkin tolle puolelle. Sainpas ammuttua. Ei sitä paljon punapistettä kyllä erotettu. No ei. Just näkee. Täällä se on. Täällä. Hyvä, Sanni. Hyvä, siinä. Hyvä. Hyvä. Hyvä se sitten. Niin. Hyvä. Vaan jänistä löydy. Se on etsinyt jo 5,5 tuntia Sannin jänistä, mutta ei oo ylös saanut vieläkään.
tuolla. Se on puolen kilometrin päässä. Tälläkin hetkellä. Kerran jo vaihoin paikkaa, että se on tässäkin jo kolmisen tuntia. Ettinyt. Arvelin kyllä se täältä löytää, mutta ei. Ai, eväät olisi pitänyt olla mukana ja päiväkahvit. Kello tulee 3 ja kohta on jo pimiä. Puolen tunnin päästä ei enää ampuakaan varmaan. Älyäis jo luovuttaa koira. On se nyt sitkiä. Ei oo noin pitkään ja sitkeästi kyllä yrittänyt jänistä ylös saa. 2:30. Tulisi jo pois. Kävi se tossa 1/2 tuntia sitten katsomassa, mutta hoksi, että siellähän se isäntä vielä autolla lähti jatkamaan. Ai ai. Ai, se on jo 6.5 tuntia Sanni ettinyt jänistä. Ai voi, tulis nyt pois jo sieltä. Voi sitä tälläkin tavalla päivän viettää. Autossa istuen, odottaa milloin jänis ajo alakka. Ai, ai voi. Eiköhän se sieltä kohta tule, kun alkaa pimiä olla. Päästin Sannin mettäkämpältä tässä aamulla etsimään jäniksiä. Pitkää sillä meni vaaroja kierteliä. Lopulta se löyti tuossa 10 jälkeen jäniksen. Eikös mitään, heti ajo meni kämpältä kilometrin päässä olevalle tälle mettätielle, niin kun arvasinkin, että heti kun ajo alkaa, niin eikä se tänne tielle pyyhkäse. No, ei siinä mitään, pääsin nyt tänne passiin. Sä tiellä kohdalla tuli hukka, mutta nyt se hoksi, mistä on mennyt jänis mettään. Se on kerennyt jänistään nyt paluuperiä tuolla, ei vielä oikein ajo on jatkunut kunnolla. No niin, ajo jatkuu taas. Se oli jänis täällä tehnyt paluuperät tielle ja noussut tonne vaara ylärinteeseen, mistä se ajo alakokki. Sieltä koira löyti sen. Eikö se tule tänne tielle kohta uudelle? Pysähtyi, niin hoksin, että tuulihan käypi suoraan tuonne päin. Etelä tuuli vit ja joo. Se sai musta hajut. Voi ryökäli. Kääntyikin poispäin. Olisi pitänyt ampua siinä, kun se kylettää. Oli, mutta arveli, että tulee se tänne lähemmäksi vielä. Ajo paineli taas tonne ylös. Ylös vaaraa kilometrin päähän. Jospa se sieltä tulisi taas kohta. Samoja reittejä tänne tielle. Nyt rupesi jo ajo kuulumaan. Just erottu. Taitaa siirtyä tuolta 1.5 kilsan päästä lähemmäksi. Tutkan mukaan kävi ihan siinä mettäkämpän luonakin. Joo, kyllä se ääni voimistuu. Vähän huonot kentät täällä. Ei tää oo tutka aina pelata. Ei voi olla näin huono tuuri. Ajo rupes kartamaan tuonne. Olin tuossa passissa 25 metrin päässä.
Hiippaile äkkiä tähän näin, kun se jänis tulleekin taas tuolta tietä pitkin. Tähän näin pääsin tuolta hipsimään, niin samassa jänis tuolla 50 metrin päässä törötti. En ampunut niin kauas, paineli tonne mettä. Kun olisi ollut siinä äskeisessä passissa, niin se olisi tullut ampumaan hollille. Kyllä se on joskus pienestäkin. Arvelin, että tästä me saa ammuttu. Arveli, että tästä me saa ammuttua sitten. Tulleepa se kummasta suunnasta tahansa se jänis. Niin ei. Haistako se tuosta sitten? Kyllä on huonoa tuuria nyt. Kyllä nyt tuli pitkä hukka. En tiedä mihin liian asti se jänis on juossut. Kun se sen mutkan taakse hävisi, niin siinä tienlaitoja perattu koira on jo aika tarkkaan nekin kolunnut. Mutta tänne se vähän niin kuin kauemmas. Koirallakin nokka vettää. On se voinut tietysti juosta tänne. Nytten pitemmän spurti. Jospa koira sen vielä löytäisi. Löytäs ja sattus hollille. Unalla olisi tippunut, vaan eipä tuota viitti unapatia jäniksiin tuulata. Lampsittiin tänne puolisen kilometriä. Nyt vähän vaikuttaa, että koira saattoi löytääkin. Paineli ihan kohti suoraan tiestä poispäin tuonne reilun 100 metriä. Ei jäänyt nuohomaan tienlaitoja. Vähän viittaa siihen, että nyt se löyti se sivuhypyn. No niin, ajo laskeutui tuolta vaarasta. Takaisin sinne, missä oli aikaisemmin passissa siellä risteyksessä. Nyt se saattaisi sieltä tulla tielle ja kipitellä taas tänne pitkät matkat tietä pitkin koiraa eksyttämään. Sieltä se tulee. Huonokuuloinen jänis, kun ei heti pysähtynyt. Jes, tämä oli työvoitto. Kohta alkaa jo hämärtämään vauhilla. Mitä se on kello? 1:45. Tunnin päästä olisi ollut viimeiset hetket ampua kyllä. Kyllä se valakia jäniksen olisi tieltä nähnyt. Tie aukeella ehkä 3 asti ampua. Koirakin alkaa varmasti olla jo väsynyt. Tulihan se sieltä lopulta. Katoin tutkaani, koiralla on 50 kilometriä. Kertynyt jo mittarin tälle päivään. Tiedän, miten paljon se on oikonut sitten noita reittejä, kun välillä on katvealueita. Niin saattaa olla reilusti yli 50 kilsaa koira juossut tänä päivänä. Hyvä, Sanni. Täällä se on kissa. Hyvä. Hyvä. Elä. Joo, varmasti olisi mukava. Elä. Sanni. Ei jää sitä nyt tuolla tavalla. Elä nyt tuommoiseksi rupia. Että se tuolla tavalla ennen on riekkunut.
Taas 50 kilometriä tälle päivää tehdä tehtävässä. Niin. Anna, enää. Hyvä, Sanni. Niin. Kyllä nyt oot maksopasteja ansainnut. Hyvä. Niin. Kova matsi oli kyllä. Kova matsi oli, mutta erehtypäs tuu lopulta. Arvelinkin kyllä se vielä tulee tänne tuolta, kun se yhden kerran sai tietä pitkin eksytettyä kunnolla. Koira ja huilitauon, niin vielä se kokeilee toisen kerran eksyttää. Tai siis oikeastaan kolmannen kerran. Tuli vielä tielle. Hui hai. Hyvä, Sanni. Saan olla niin paljon ja kiitollinen, kunhan vain osoittaa muistaisin sen. Se lahjoista suurin on mun kohdallain, kun tänne mä syntyä sain. En päivääkään vaihtaisi pois, ei toisin mun lauluni sois. Sen tiedän on luotu mä näin elämään, unen kun painan pään. Aika monet jäniksen jäljet oli tuossa tiellä, kun ajelin tänne. Kerran ainoastaan käynyt tällä seudulla jänismetällä tuossa viikko sitten, kun se oli. Vaikka ei tännekään pitkä matka kottoon kyllä ole, kun joku 15 kilometriä. Pitää ruveta tällä alueella nyt ajattamaan. Ettei joka kausi verota samalta alueelta hirmusta määrää jäniksiä. Sinne meni yhdet jäljet, mutta kahdet jäljet meni kyllä tuonne ylös, tuonne kivikkoiseen vaaraan. Olisikohan ne siellä sitten? Siellä voi olla kaksi kiijänistä tuossa vaarassa sitten. Tai sitten toinen on täällä vasemmalla puolella ja toinen tuolla oikealla puolella vaarassa. Sepä on koiran tehtävä selvittää se. Hyvä, missä kissa on, missä. No johan on laaja liikkeeseen jäniksi. Koira meni tuonne vaara ylite. 1,4 kilometrin päässä, niin nyt vasta alkoi ajoa sieltä. Jäisi tuonne pyörimään lenkkiä. 700 metrin päässä koira. Kävelisi nyt tuonne puoliväliin tuota tietä. Tietä pitkin. No niin, tämähän nyt meni ihan persilleen tämä homma. Just kun pääsin tänne hyville alueelle passiin, missä ajo kulkenut, niin
Jänis männyt kiven kollo. Matkaa on yli kilometri. Yli kilometri matkaa tuonne. Tämäkään tiepohja ei edes mene sinne. Tästä tuonne umpimettää rymytä. Tiedän minkälaisessa kivenkolossa sun saapiko sitä poiskaa sit. Oi ryökäle, minkä tempun teki. Pakkohan sinne on lampsia. Kevensin reilusti vaatetusta heiti. Paksu villapajan pois ja toppaliivi. Kauluri. Onneksi tää on tämmöstä mäntykangasta. Ei olekaan mitään rääseikköä. Ei oo enää kuin 700 metriä koiraan matka. Hyvin haukku kuuluu. Taitaa jäädä ottamatta jänis tuolta. Onko paha paikka, onko? Taitaa olla. Niin. Se sie. Siellähän se on. Kyllä myös se tuosta taidetaan ottaa. Niin, taidetaan se sieltä ottaa. Joo. Sille armoa annetaan, teki semmosen tempun. Niin, otetaan pois. Niin lähellä, mutta niin kaukana. Siellä ne on. Et taida auttaa muu, kun sitoo tuolla asehihnalla koira kiinni tuohon puuhun. Tai vaikka vielä etemmäksi tuonne ja sitten alkaa tästä rassilla. Ahistamaan sitä ja puhaltaa sinne tuota ihmishajuja tonne, jos se lähtisi tuolta karkuun sitten ja yritä ampua sen siihen pakolaukkaan sitten. Olkoon jonkun mielestä raukkamaista, mutta en minä näitä tämmöisiä jäniksiä siiä, mitkä menee kiven kolloon. Menee hyvät ajot pilalle. Jos se laskee ajettavaksi, niin sit se menee kohta uudelleen kiven kolloon, ties mihin. Tääpä kokeilla sitä taktiikkaa, että koira kiinni ja rassaan tuosta. Hyvä, Sanni.
koira sai tempas tuota asehihnan poikki. Nahkasen hihnan poikki. Huhhuja. Lähtihän se sieltä. Jänis loppu. No hyvä. Eläsy. No hyvä. Ei tää nyt mikään ihan pikkunen ollutkaan. Arvelit joku pikku jänis, kun kiven kolloon mennyt. Minkä liet takia mä en piilo sitten? Oi. Lähtihän se siihen. Ei tarvinnut kauhean pitkä. 5 minuuttia rassa. Meinasin jo, että ammunko sitä päähän tonne noin. Ennen kuin se menee vielä pahempaan koloseen sinne. Mutta ei se päässyt pahempaan koloseen. Sai sieltä poikki. Ei mennyt päivä ihan pipaaris tämän takia. Hyvä, Sanni. Tulepa tänne. Otetaan se hihna pois. Tulehan tänne. Tempas halavattu niitit poikki. Joo. Ei se muuten olisi mennytkään rikki, mutta se on tuota niitit tuosta palasin. Saa nähdä, jos tämä jotenkin saisi korjaantua. Eiköhän tuon saa. Ei mene uutta ala ostamaan. Laita jotain narua vaikka. Menee ihan hifistelyks muut. No niin, se olisi taas kirpakka pakkas aamu. 13-14 astetta pakkasta. Tässä reissuun lähdössä mökkeilemään tuon puoloperhettä tulleen, niin pysähyn tässä matkan varrella vielä jänistä ajattamaan, kun ei ole kiirettä perille. Tuossa yhdet jäljet olikin tuossa äskettäin pitkät matkat ajeli auraamatonta mettätietä. Ennen kuin löytyi jäniksen jäljet. Yksi auto tuosta rallatti äskettäin ohite, mutta sikäli hyvä, että ei ole nyt kovin paljon polettu tuota tienpintaa. Tienpintaa tuossa kuitenkaan, että ei eksy koira jäljiltä niin herkästi sitten. Jaatalo, kettukin on tehnyt enemmän jälkiä mitään jänis. Tuossa 50 metrin päässä oli jäniksen jäljet. Pitääpä Sanni laskea siihen. Ootella milloin ajo alkaa. Ansa! Tänne näin! Ansa! Tänne! Ansa! Tänne näin! Tänne! Ansa! Tänne näin! Tänne! Niin saa lähteä tuolla tavalla! Tänne! Ai! Tässä! Tässä! Ansa! Ansa! Tässä! Kyllä! Siinä! Niin saa lähteä tuolla tavalla autosta! Ei! Niin saa lähteä mihinkään! Istuu siellä! Siellä istuu! Ei lähde! Siellä istuu! Ei lähde! Istu siinä. Istu. Sanne. Istu vielä kiltisti niin. Nyt ei lähetä lintuja etsimään. Sanni menee kissuja etsimään. Niin Sanni meni etsimään jäniksiä. Työ odotte siellä kiltisti. Siellä istu. Sieltä on jänis tullut. Tuosta mennyt heti takaisin mettään. Koira jo sinne paineli. Ei ole nyt paljon jänikset liikkunut tällä alueella viime yönä. Varmaan ajo alkaa melko piakkoa, luulisin. No joo, käveli autolle ja pysäyin, niin siellähän se jo aijaa. En vaan kuullut kävellessä, kun askeleet narskuja, karvahattu korvilla. Joo, oikein minä arvelin, että se on ihan tien lähellä makkuilla jännissä.
Joo, laitettava lisää vaatetta. Passiin. No niin. Lisää vaatetta laitettu. Tuommoinen toppaliivi, se on kätevä tuonne takialle, kun laittaa. Saapin nopeasti lisää lämmikettä ja ei kuitenkaan sitten ala hihat ahistamaan. Se jäi tuonne mettään nyt pyörimään lenkkiä. Ja mut siellä olisi kyllä tuommoinen hakkuaukko vissiin tuo keltainen alue. Jos ei se kohta tuli tielle, niin pitää mennä tuonne hakkuuaukolle passi. Haulikon kanssa taas tällä kertaa. Näin kovalla pakkasella viitti kärvistellä Talianjousen kanssa. Vaatettakin niin paljon päällä, niin sekin vähän hankaloittaa ampumista. On tässä ihan riittävästi. Kovilla pakkasilla aina haastetta. Saa edes haulikolla poksautettua. Eikä tullut treenattuakaan Taljan kanssa. Eipä sitä silloin kannata suolata, jos ei ole reenannut. Joo, tulihan se sieltä. Katoinkin tutkasta tuota. Jäin tähän auton luokse. Tähän mistä ne jäljet meni tuosta mettään, että jos se sieltä tulee takaisin tänne tielle, niin en lähtenyt heti rynnimään tuonne noin. Sitten huomasinkin tutkasta, että koira alkoi tulla sitä aukon ylite tielle päin ja oli valmiina. Onneksi ei tullut jänis siitä samoja jälkiä, se tuli tuota vähän kauempaa. Kauempaa sitten tuota. Kerkes laittamaan kameraankin kuvaamaan. Ihan hyvin osui tuo ensimmäinenkin pati. Siihen se tuupertui tuohon 10 metriä tiestä, mutta arveli sen verran liikahti siellä pusikossa, että ammui vielä toisen kerran. Että eipähän ainakaan karkaa haavakkona sitten eteenpäksi. Joo, sitähän voidaan Sannin kanssa vielä etsiä toinen jänis. Ei tässä vielä kiire ole sinne mökille. Toisetkin tulee vasta iltapäivällä. Sillä lailla. Taitaa olla tämän vuoden syksyn poikasia tämä jänis. Oli tuolla aikaisemmin, kun ajelin, niin jälkiä oli. Aika paljon kiinni, pitää varmaan sinne mennä. Sieltä sitten kokkilla uutta ajoa. Alle puolen tunnin ajo. Koiralle kuitenkin 4,6 kilometriä. Tutkan mittari. Täällä. Täällä on kissa.
No niin. Uusi paikka, uudet kujet. Missä kissa on, missä? Eiköhän täältä kohta toinen ajo saa. Siitä lähti koira jotakin. Jotakin jälkiä seuraamaan. Ei tästä nyt oikein saa selvät. Kaippa siitä jänis on mennyt, kerkes koira. Polokkeen jäljet. Ei saanut selkoa. Joo, eiköhän se sieltä kohta löydä. Täpä kävellä takaisin tuonne Aatolle ja ottaa pyssyjä. Jäänkin sinne risteykseen passi. Oho, no nyt alako ajo. Tuli jo tielle Aatollekin koira kahdesti. Tuli sitten jakkaran kanssa tänne istumaan, että kyllähän se nyt löytää sen jäniksen. Meni se vielä tuonne mettään saikkaamaan. Sieltähän se alkoi. No nyt se pitäisi tuolla risteyksessä olla. Sinnehän se painelee. No niin, kävelin tänne risteykseen. Se on sillä välin tuolla tehnyt lenkin. Saapa nähdä, tulisiko tänne. Siellä tuli tielle. Ai ai, väärä suunta. Ei sin. Oispa lähtenyt tänne. Joo, siinähän kävi niin, että jänis tuli tälle tielle tulla. Minun selän takana ja paineli siellä tuota kauas tuonne yli kilometrin päähän. Lähemmäs kylän pintaa ja siellä mettään sitten teki paluuperät. Ja koira aikansa niitä paluuperiä selvitti, mutta ei löytänyt sitten ja tuli tänne. Tuli onneksi tänne näin, kello on jo 1:30, niin on tässä aika jo tältä päivältä lopettaakin. Niin pääsee vielä valonsa aikaa ajamaan sinne mökille sitten. Ihan hyvä homma, että anto koira periksi tässä vaiheessa. Niin, lähetään. Silmäripset jäässä tuli tuolta, sen verran pakkasta kuitenkin. Sinne keikahti. Hyvää, Sanni. Hyvää. Uusi ajo alkoi heti. Oli tässä mökkitiellä jäljet.
Tämähän meni nappi. Ja niistä tuli tuolta tietä pitkin. En ruvennut laittamaan tuota kameraa päälle. Ropsautin taljajousella. Osua se kohille. Vihelsini pysähti. Vähän venyi tähtääminen pitkään, kun ei ole tullut reenattua. Mutta taisi olla pumppulaakia. Näinpähän tuonkin. Hyvin, että se nuoli on tuolla 3 metrin päässä. Eikö ole? Niin, se taas pysähtyä tielle tuo. Eikö ole vuorossa, jos arveli, se ei ja koiran eteen putoa vaan katoa ja se kuraa se on tuosta kädestä. Sitä ei, ei, tuollahan se koira kaukana on vielä. Hitto, että kyllä vedet tuli ainakin. Joo. Isompi tää on vähän, onko? Ei aika harra. On tää iso. Se kun tekee 5 sentin reijän tuo leikkuri, niin se on tuota... Ei tarvii verestää enää. Olispa ollut kamera päällä, mutta tuli niin vauhdilla tuolta, että en ruvennut. Olis sen kerennyt, mutta... Tässä höpöteltiin vaan. Ei oo vielä ajokaan alkanut. No nyt koirakin hoksi, että jänis on liikkeellä. Hyvä, hyvä. Tässä sen kun höpöteltiin, niin jänis tuli jo tuolta. Ennen kuin ajo alkoikaan. Sitä saatetaan saada tälle päivää 3. jänis. Päivä vasta puolessa. Niin. Hipasi se kyllä. Jäniksellä kävikin tuuri. Pikkasen hipas vaan karvoja se nuoli. Ei ollut verta jäljellä ollenkaan. Ajo kulkee taas. Pienellä alueella. Yöllisiä jälkiä ei löytynyt mistään, mutta tästä päästettiin Sanni etsimään. Tuonhan se mettään kun meni 300 metrin päästä. Löyti jäniksen sitten.
ristiin rastiin pyörii tämmöisessä tiheessä metikössä hehtaarialueella. Eihän täällä ole mitään mahdollisuutta päästä ampumaan. Tupsahtaa yhäkin nenä ettei vierestä suhahtaa. Liian tihiää mettää. Pitäis täältä saada nyt se lähtemään tonne tielle. Toisen passimiehen eteen. No niin. Nyt se lähti täältä Tureikosta poikkeen tonne tietä kohti ja äsken kuului paukaus. Just mietin, että kuuluispa kohta poksaus tuolta. Vaimee tussaus kuului tuolta 300 metrin päästä. Sinne se tielle meni ja Seppo sai poksautettu. Ei sitä olisi täällä kyllä pystynyt ampumaan. Tässä tämmönen pienempi aukko tästä, se on saikannut monet kertaa. Ei täällä, no haulikolla kerkiäs, mutta ei jousukalla kyllä. Vaisto josi paikka olisi tämä tämmönen. Tureikko. Sieltähän se oli tullut. No nyt saa lopulta toisen ajon tälle päivään. Jaa, se taitaa kierrittää tuonne. Ja niistä tuli tuolta äsken hollille ja ihan jalakoihin tuosta vierestä meni, mutta ei suostunut pysähtymään. Koira oli niin kannolla. Ammui sitten takkaa päin juoksuun, mutta ei se osunut. No, ajo teki pikkulinkin vaan tuossa ja saman tien jänis tuli samoja jälkiä ihan tähän lähelle. Tuosta paineli ohitte. Koitin katsella, löytyisikö sitä nuolta tästä, mutta eihän sitä tuota hangesta löyä. Varmaan sama jänis, mikä eilenkin. Sinne meni. Ei jänis mennyt etäs, hyvänen aika. Sehän nyt piilottelee ihan pienellä alueella. Kiveheitun päähän jänis meni vai? Jäi ottamaan koiraa. Heti tuosta vilahti takaisin. Onpa nyt kumma jänis. No niin, sehän saikin tuota Seppo vissiin ammuttua. Poksaus kuului tuolta risteyksestä. Ollut kyllä ihme jänis, tulee aivan jalakoihin eikä suostu pysähtymään. Mulle nuori viipeiltäjä. Ihan selvästi se sama, mitä eilin tässä ajoin Sannia. Tuoltakin tuli mutkasta ja 15 metrin päässä, kun oli, niin viheltiin. Ja vihelsi, niin ei pysähtynyt. Vierestä tuosta juos vauhilla. Se on toinen jänis tälle päivään sitten. Pääspähän nyt Seppokin jäniksen pyynnin makkaan. Ampukohan ohit, ajohan jatkuu. Ja se kyllä ampui sitten ohi vissi. No niin. Löytyhän se. Hukka tuli. Menispä nyt Sepon passi. Kutisi oli ampunut Seppo haalikolla, kun jänis tullut kauheita kyytiä. Oli unohtanut punapisteen laittaa päälle. Ampui ilman pistettä.
kamppaa! Joo, se kävi ajoi jo tuolla taas mäellä. Seppo on luona, Seppo ampui hutia taas. Täällä koiralla tuli hukka. Se tuolla pitelikössä koiran eksytellyt. Sieltä se tuli, kuule. Sain ropsautettu. Eläpä, eläpi, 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 anal, eläpure, anal, eläpure, eläpure. Noniin, joo. Anna palaa. Laitetaanpas tuu tuonne. Roikkumaan. Noni, eläpure. Sami, elä. Hyvä. No niin. Tulihan se sieltä. Se tipahti niille jalansijoille. Laittoi jo kameran valmiiksi kuvaamaan. Se hyvinkin tulee tuota polkua. Tuota se on kulkenut. Edellinen hukka se selvisi tuosta. Ihan läheltä ja arveli, että tähän se voisi tulla. Olin valmiina. Valmiina, vaikka koiralla hukka oli hetkosen verran tuossa turreikossa. Huijaa, hyvä Sanni, elä pureen. Etipä se Sanni se nuoli tosta. Kyllä se tuosta löytyy. Huijaa. Se on ollut pari päivää jänisjahtia ja tuloksellista hommaa. Kumpikin saanut kaksi jänistä. Seppo pari haulikolla ja itselle sitten sattunut Talja hollille pari kertaa. On sitä tullut pari pummiakin ammuttua sitten. Ja kun tänään tuli se kolmas, kun yritin juoksua takkaa päin. Eihän se jää. Tää pitäis muistaa reenata taljajousellakin, mutta nyt onneksi osuu tuo ihan hyvin. Ja Nella tulee jo vastaan tuolta. Seppo meni jo mökille. Autolla kun oli näläkäinen. Laskenut näköjään Nellan tuolta. Nellukan laskenut ulos mökistä. Tää kuka sieltä tulee? Mistä osasit tänne tulla? Kyllähän vanha koira äly. Ei se mökki kaukana kyllä pitäis ollakaan tossa. Lähetään Nella saunan lämmitykseen. Testaamaan Sepo. Tynnyrisauna. Kyllä on ihan hyvä mökkireissu ollut. Oon päässyt Sannikin. Sannikin nyt töihin oikein urakalla. Onhan se viime viikkona kyllä päässyt muutenkin. Niin, mitä hökeillä? Mitä? Lähetäkö Ansa saunan lämmitykseen?